villiluonto Miikan kanssa. Holy shit. Hyvää huomenta, mun nimi on Miika Pelkonen, tervetuloa Miika Pelkonen vlogiin. Tänään on Suomen Taikurit ry:n syyskokous, joka tarkoittaa, että me lähdetään kohti Helsinkiä. Paskapuheet sikseen, lähdetään. Paitsi ettei lähetäkään, jumalauta, että alkaa päivä hyvin. Auto ei startannut, noin mikä juna-asemalla. Miten se voiskaan lähteä päivä paremmin käyntiin kuin sillä, että auto ei starttaa? Nyt sit lähtee kans viikko hyvin käyntiin. Heti maanantaina saa alkaa selvittelemään, että no mikä siinä autossa ei toimi. No niin, tää päivä sen kun paranee. Ostin junalipun Helsingin lentoasemalle. Enkä pelkästään Helsinkiin. Mä jäin Pasilan päässä pois, koska Heikin pitäisi olla täällä jossain vastassa ottamassa mua kyytine, että meillä olisi edes pieni mahdollisuus selvitä sirkoon ajoissa. Tosin sirkossa on helkkarimoiset tietyöt ja sinne on jengi tullut paikalle etukäteen, koska mä sanoin, että kannattaa tulla etukäteen paikalle. Ja nyt mä oon itse siellä myöhässä paikalla. Tää päivä olisi voinut alkaa paremmin. No niin, vlogi. Tää päivä on lähtenyt tosi hyvin käyntiin. Ensimmäinen valopilkku päivässä on Heikki. Jee! Se tuli hakemaan mut Pasilan asemalta. Elikkä mä pääsin vähän helpommin tonne sirkolle perille. Siellä odottaa jo ilmeisesti laumajengi jonkun verran kai. Mä oletan, että on siellä paikalla, koska mä sanoin niille, että hei, tulkaa ajoissa. Meillä voi mennä pitkään tänään, tulkaa ajoissa. Ja sit mä itse te tiedätte. Me aletaan saapumaan sirkolle. Suomen Taikurit ry:n syyskokous alkaa nyt. No niin, me löydettiin varsinainen poppoa täältä ja sitten me mennään tonne. Mä en tiedä, miten me tullaan mahtumaan, mutta me yritetään. Okei, kokous on hoidettu. Näyttelee tuolla. Blokkaan salaa, koska mä blokkaan salaa. Tosi paljon aikataulusta myöhässä, mutta saatiin paljon uusia jäseniä. Joten se on hyvä. Onnittelut kaikille uusille jäsenille. Nyt me jatketaan kokousta. Meillä on vieraileva luennoitsija, joka juuri saa paikalle. Me päästettiin se tänne hoitamaan hommia. Me mennään vakoilemaan jonkun temppu diskreetisti ja salaa. Hello! Onks tää Miika Pelkos-vlogi? Mut on huomattu. Me kestiin Ivarin kanssa Uppsalan reissulla tämmönen konsepti kuin Ukemi Spring. Siinä yhdistetään korttitekniikka Spring, eli tää ammutaan kortit kädestä toiseen silleen ja sit ihan perus Ukemi. Me tehdään ne samaan aikaan, niin sit tulee jotain parempaa kuin Ukemi tai Spring. Siit tulee Ukemi Spring. Okei, sit tää meille maks. Okei, let's see! Siis tää oli hyvä, mutta tää oli huijaus, koska se, me voidaan, katso, se springi täytyy tehdä siinä kohdassa, just kun sä aloitat sen ukemin, samaan aikaan kun sä pyörit, ei sen jälkeen kun sä oot tehnyt onnistuneen ukemin ja sit springaat, koska sit se on niinku ukemi ja springi. Tää ei ukemi ja springi, tää on ukemi springi. Mun mielestä me kokeillaan tää uudestaan. Nyt se näytti paljon enemmän klassiselta ukemi springiltä, se oli enemmän, paljon parempi tää klassinen tekniikka. Kaikki niin kuin enemmän siellä Ukemi Spring. Oh my god! Magic! Magic. Suomen Taikurit ry:n syyskokous on nyt pidetty ja me päätettiin asioita. Meille tuli hirveä kasa uusia jäseniä ja nyt mulla on hirveä nälkä mennä syömään. Okei, nyt on syöty. Tuli vähän huono olla syömisestä. Täytyy päästä kotiin. Onneksi mä saan Siniltä kyydin kokonaan kotiin asti. Ei tarvitse enää alkaa etsiä junaa tähän aikaan. Huomisena päivän ohjelmassa on siis yrittää saada autoliikenteeseen. Toivotaan, että siinä ei ole mitään sen kummosempaa kuin akku tyhjä. Tää päivä ei ollut onnistunut. Toivotaan, ettei tuu huono olo autossa sit kun pääsee kotia kohti. Sehän tästä vielä puuttuisi, että saa vielä oksentaa tossa noin kotimatkalla. Mä oon kipeänä ja mun pitäisi korjata autoa. Eilen mun auto ei lähtenyt liikkeelle ja mä joudun mennä junalla ja nyt mä oon kipeänä ja mun täytyy kipeänä selvittää autokuntoa. Ei itteni, mutta auto. Mä en jaksa enää vlogkaa. Hyvää huomenta vlogi, mä oon saanut mun energian takaisin. Mä oon ollut kipeänä muutaman päivän, mä en oo jaksanut tehdä yhtään mitään. Nyt kun mä oon ollut tekemättä mitään pari päivää, niin lopputulos on tää, että mä oon tämmönen taas. Ja nyt mä jaksan painaa, nyt mä jaksan taas vloggaa teille. Koska mä oon ollut kipeänä, niin se tarkoittaa, että mä en ole myöskään vlogannut. Mä ajattelin, että mä pistän teille jotain hyvää materiaalia siitä, kun mä oksennan. Leikkaa klippiin.
Mut mä en oikeesti, sit mä päätin, että okei, ehkä tää ei oo hyvä idea yrittää vlogata silloin, kun mä oon kipeänä. Ja nyt, koska mä tarvitsen mun vlogin sisältöä, niin mennään lukemaan YouTubesta kommentteja musta. Okei, luetaan vähän YouTube-kommentteja. Mun oma YouTube-kanava on perustettu 14.6. vuonna 2006, joka tarkoittaa sitä, että mulla on ollut YouTube yli 11 vuotta nyt. Mun mielestä tää tulee olla paljon hauskempaa, jos mä luen jostain muista videoista, missä mä oon esimerkiksi jostain TV-esiintymistä tai jossain, missä on paljon katsojia. Että sinne on ihmiset saanut jättää kommentteja silleen, että ne ei tiedä kommentoivansa suoraan mulle, vaan ne kommentoi vaan sitä, mitä mä teen siinä. Mennään katsomaan. Mennään tällä, mikä tulee, jos pistää YouTubeen Miika Pelkonen, niin ensimmäisenä tulee tää mun aamu-TV-haastattelu. Katsotaan, mitä sieltä on porukka kommentoinut. Kun te ihmiset katsotte tän ekaan kertaan, te ootte silleen, että WTF, mut kun katsotte sen 50 kertaan, niin sitten pullistelette täällä chatissa, että tiedätte, miten toi tekee ton. Hieno illuusio, jos ei katso monta kertaa. Älkää kattoko mun temppui liian monta kertaa. Mä oon ihan samaa mieltä, vaarit. Hyvä. Vastaus lusikan ja haarukan taivutukseen on gallium. Mun täytyy googlettaa, mitä on gallium. Siis mä tiedän, että se on alkuaine, joo, mutta siis mä haluan tarkemmin. Siinä niinku joku ominaisuus, että jos se hauras huoneen lämpötilassa ja sulaa käden lämmössä. Pikaisen googletuksen perusteella mä pystyisin tehdä tuon haarukkatempun käyttämällä galliumia, koska se alkaa sulamaan käden lämmössä. Toi on aika hyvä. Toi on parempi kuin se tapa, millä mä teen sen. Onks tää se Teuvo Loomanin poika, millä on perhostatuointi kaulassa? Ota mut YouTube. Kuka Teuvo Loo? Ei, mä en oo se. Kusetusjätkä. Jep, jep, oikein. Luulet vaan olevas hyvä, mut oot ohan huono. Onko nyt sit kova olo, kun pääsit YouTubeen ja toi lusikkatemopu, niin se lusikka oli jo valmiiksi väännetty, niin sä vaan painoit sitä lusikkaa sieltä, miss osemil kohal syödää. Huono temppu! Onko nyt sit kova olo, kun pääsit YouTubeen? Joo. YouTubeen pääsee kuka vaan, kuka tahansa voi perustaa oman kanavan, kuten huomaatte. Siitä ei tarvitse tulla mitenkään erityisen kova olo. Siitä, silloin kun mä pääsin muutama vuosi sitten tuonne aamu-TVC:n kertomaan jutuistani, niin siitä tuli kyllä ihan kova olo. Siitä mä olin ihan, mä myönnän sen verran, okei, vähän tuli kova olo. Ei niin kuin sille seksuaalisessa mielessä. Te ette varmaan ajatellut sitä niin seksuaalisessa mielessä, mutta nyt ajattelette, okei, nyt ajattelette. Huikeita temppuja, saanen olla eri mieltä. Tuo haarukkatemppu oli jossain taikaohjelmassa TV:ssä, jossa opetettiin noita. Niin muistaakseni noi haarukat taipu jotenkin, kun sitä hinkkas, niin se värähteli ja lähti taipuu. Se on se illuusio, mitä mä yritän luoda, kyllä. Jos te kotona hinkkaatte haarukoit tarpeeksi ja katsotte, että lähteekö ne värähtelee ja taipuu, niin se, mä en usko, että näin tapahtuu. Jos tapahtuu, niin jätä kommentti. Jos ei tapahdu, niin jätä 2 kommenttia. Ja tykkää. Huono. Katsotaan vielä pari näitä. Talent, nää on pahoja. Näistä on. Tiedättekö te sen loputtoman syklin, kun te katsotte itteenne, vaikka millaisia te olette ollut 5 vuotta sitten, ja sitten ajattelette, että voi herra, kauhean, miten mä olin tommonen. Ja sitten se taas niin kun, se toistuu jo jokaisen 5 vuoden välein, kun katsoo itseä, millainen oli 5 vuotta sitten, ja katsoo, että voi helkkari, mä olin ihan kauhean ihminen, voi ei. Niin se on itse asiassa, se on hyvä asia. Koska miettikääpä sitä tilannetta niin päin, että katsotte 5 vuotta taaksepäin ja te huomaatte, että mikään ei ole muuttunut. Koska sehän vasta kamalaa olisikin, koska silloin ei olisi kehittynyt mihinkään suuntaan. Näistä on kuitenkin 10 vuotta. Se on vielä vähän pahempi, mutta katsotaan. Joo, ei nää, unohan nää kommentit, nää ei mitään. Nää on vaan positiivisia, koska nää. Tässä on mun talent-esityksestä jonkun toisen uploadaama video kuin mun, eli mä en ole pystynyt moderoida kommentteja yhtään. Täällä voi olla mitä vaan. Aletaan katsoa. Ylimmäinen kommentti. Ne kaikki kortit oli koko ajan järjestyksessä ja se vaan tekee valesekoituksia. Eemeli Lyyra. Eemeli, mitä helvettiä? Niin ja ainakin noiden vaikeiden liikkeiden tietäminen tekee tästä vieläkin paremman, koska tietää kuinka älyttömän taitava Miika on. No voi kiitos, mutta negatiiviset kommentit on hauskempia, pysytään niissä. Pata 4 tulee pakan pohjalta. Jimi Suutari, mä oon opettanut Jimi. Mitä helvettiä Jimi? Siis
Tää koko keskustelu on vaan läpikäyntiä siitä, että miten mä tein sen tempu. Täällä vaan paljastetaan mun temput. Hienoja temppuja, mutta päin persettä kuvattu. Aivan täysin samaa mieltä, ja arvatkaa, oliko tää silloin kuvauspäivänä niin kuin isoin ongelma, kun mä yritin selvittää TV-alan ammattilaisille, että hei, temppuja pitäisi kuvata aika läheltä. Mutta ei, mutta kun meillä on visio, mä haluun ottaa semmoista isoa shottia, missä näkyy koko lava. No joo, mutta pelikortti on tämän kokoinen, se ei tule näkyä sieltä, niin se, ei, kyllä mä tiedän, miten mun työ tehdään. Sitten mä olin kanssa, joo, ja mä tiedän, miten taikuus toimii. Mutta se ei 17-vuotiaalta Miikalta jotenkin onnistunut silloin niin hyvin selittää se, että hei, mä ehkä tiedän. Koska 17-vuotias Miika välttämättä ei tiennyt, mistä puhuu. Okei, yksi vielä. Joo. Mä en pysty katsoa mun talentesityksiä, ne on musta ihan kauheita. Muistatteko sen, jos millainen henkilö oli 5 vuotta sitten, niin sitten muistelette, että millainen henkilö oli 10 vuotta sitten, niin se vasta kamalaa onkin. Lähdetään lukemaan kommentteja. Let's go deep. Okei. No niin, tyypit. Eri juttuja en nyt ole ihan varma, mutta voisin luulla, että sillä on sellainen juttu, joka ilmestyttää kortteja. En ole nyt ihan varma, miten se toimii, mutta niitä myydään netissäkin, kalliita on. Mutta voihan ton niinkin tehdä, että on takapalmeerauksessa kortteja, mutta ei se noin monella kortilla onnistu. Eikö? Tää, että mistä tää puhuu, että myydään netissä semmonen juttu, joka ilmestyttää kortteja. Niin mä, onks tää, puhuukaan se mahdollisesti jostain tulostimesta? Puhuuks tää, mikä tää on? Seuraava kommentti. Et on helppo temppu. Jep, se on saanut pirulta noi voimat. Harjoittelin ihan itse. Tää on hyviä positiivisia kommentteja, joo, positiivista, hyvää, mitä helvettiä, mindfuck. Joo. Tää on hyvä. Hauska, kun ihmiset pohtii koko ajan, että ottaako se lisää kortteja vai ei. No totta kai se ottaa, ei se niitä tajua siihen. Se vaan niin ammattimaisesti tekee sen, niin se on erittäin vaikea huomata, että mistä se niitä saa lisää koko ajan ja minne se niitä piilottaa. Erittäin hyvä esitys siis. No niin, nyt. Lataa ne kortit sun perseeseen ja hymyile ku pikkuporsas. Nuoleppa villisian heppi ja tunge perseeseen se keppi. Yrittääks tää jätkä haastaa mua rap battleen? Se on laittanut ne kortit sormien väliin. Tempoo vaan koko ajan kortit takataskustaa. Toi aika hauska. Ei vitsi, tää jätkä on kyllä mun suosikki, siis aivan mahtava ja tosi söpökin vielä! Mistä tosiaan ton tangon tempas? Haluatko sä vähän tempasta muntaan? Okei, olipas loistavia kommentteja. Joo, eikö, onkohan tässä materiaalia vlogi? Eiköhän tässä oo ollu? Ihan paska. Okei, vlogi, mä tulin pelaamaan golfia mun faijan kanssa. Tehtävä olisi yrittää saada pallo täältä mäeltä. Tonne alas. Tuolla näkyy lippu ton pienen joen yläpuolella tuolla. Tää siis menee hole in one ekalla. Let's go. No niin, ensimmäinen lyönti on vedetty. Meni täydellisesti ekalla suoraan jokeen. Täydellinen. Nyt se on jossain tuolta, mä saa mistä jostain safety zoneilta nyt jatkaa. Dropping zoneilta. Mä saa jatkaa dropping zoneilta, koska tota joo, se meni uimaan tonne noin. Mennään katsoa, sitä löytyy. Mä en usko, että sitä löytyy. Ei löydy. Villi luonto Miikan kanssa. Holy shit. Joutsenoita! Ne on... Oh my god. Kui siistii, vähän siistii. Okei, nyt mun täytyy jättää sitä palloa. Joutsenet löytyi, mut pallosta ei oo vieläkään mitään tietoa. Tässä alueella suurin piirtein kuuluu molskis, niin mä luulen, että me aletaan lähestymään. Pahan näköiseksi menee, nyt vedetään ylämäkeen. Ei voi mennä ainakaan jokeen. Yeah! Tää oli vähän tämmönen hätäinen golfireissu. Taas sama homma, mä keskityin enemmän tekemiseen kuin kuvaamiseen, joten mä en kerinyt kuvaa paljon mun tekemisiin. Tän päivän vlogi oli siis tässä. Seuraavassa vlogissa on luvassa keikkaa, koska mulla on huomenna keikka, minkä mä käyn tekemässä. Niin me nähdään silloin, eiks me nähdään silloin? Miika Pelkonen vlogi, tykkää ja tilaa. Tää oli tässä, me nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moi moi!